Miten säälittävältä sä kuulostat? Sä olet ihan yhtä hullu kuin ennenkin. Ai niinkö? Mä kun kuvittelin, että susta olisi oikein kivakin tavata omaa rakasta veljes pitkästä aikaa. Sä et ole mun veli, sä et ole yhtään mitään. Housut ja kengät pois. Istu tuohon. Jos sä yrität jotain typerää, kuten esimerkiksi kaarata tai hälyttää apua, niin mä sanotan jengiä. Ja sit mä sanotan sua. Ymmärrätkö Sönkö? Hyvä Sönkö. Mitä dödöä sä Sönkö käytät? Osta joku naisten merkki. Sä tiedät, että mä olen allerginen kaikille muille. Todella surkea tapaus. Uskomatonta, että meillä on samat geenit. Onko näitä? Tää oli ihan hyvä. Sopivan tulista. No ja sitten. Siis mihin sä pyrit tällä kaikella? Se selviää sulle kyllä aikanaan. Nyt se alkaa Sönkö. Hälyttää ihan varmasti apua, jos se huolestuu. No sitten ei pidä antaa syytä huoleen. Turpa kiinni. Hei Jenni. Oi, viittisitkö sä tuoda pullon meidän suosikkiviiniä tullessasi? Joo, totta kai. Sehän oli sitä chileläistä. Ei kun italialainen. Mitä me ollaan ennenkin juotu pizzan kanssa. Ai niin, se olikin. Joo, okei. Mä käyn viinikaupan kautta. Sä oot ihana. Niin säkin.